No niin, tervepä terve, mikä tässä nimi on Jonttu Loks ja tervetuloa uuden video pariin. Tää video, jona on, että mä tein jo Halloween spesiaali video. Syynä, että mä en olis kerjennyt tekemään muutenkaan sinä niin siinä päivänä. Kai mä voi paljastaa mikä video on tulossa. Niin se on sama video kuin viime vuonna. Eli karkki vai kepponen video. Et. Joo. Cinnamon Mostin ja karkki vai kepponen mysteeri makusukkolalevy ja pääkallo ja aare arnenku tänne sen ostin ja sitten tänne sen ja sitten tuolla se pääkallo. Mä haluan kerää niitä. En tiedä miksi haluun. Onhan vaan haluun. Oi. Missä meikän? Puhelinlaturjo. Ah, tossa. Joo, mä tein jo tänään jo. Mun piti kyllä kuva kämmiksen kanssa. Mut se jäi nytte. Katotaan sit ensi vuonna. Ensi vuonna sitten. Että. Joo. Tämä video taitaa olla nyt tässä sommaro.